Muutamana sanana kolesterolista. Multa kysytään jatkuvasti, miten saada tätä tai tätä osaa kolesterolista laskemaan. Todellisuus on se, että ihmisen elimistö ei melkein ikinä toimi sillä, että me pystyttäisiin yhtä arvoa kymmenistä satoista muuttamaan ilman, että muut muuttuisi. Varsinkin jos me puhutaan luonnollisista keinoista. Jotkut tietyt lääkkeet toki, siinä se ongelma onkin, että lääkkeiden teho rajoittuu melko usein ainoastaan muutamiin yksittäisiin lukemiin. Elämäntapamuutoksen, elintapahoiton tarkoitus on kokonaisvaltaisesti parantaa elimistöä. Mutta halusin kuitenkin antaa muutamia keinoja, millä tavalla konkreettisesti pystyy vaikuttamaan kolesterolilukemiin, triglyceriideihin, rasvoihin ilman lääkitystä elintapahoitokeinoin ja samalla vähän kertoa, millä tavalla ja miten kolesteroli elimistössä toimii. Eli kolesterolia, mitä me mitataan terveydenhuollossa, on käytännössä kahta eri tyyppiä. On LDL, eli low density lipoprotein, ja on HDL, eli high density lipoprotein. LDL on näin sanotusti paha kolesteroli. Todellisuudessa kyseessä ei ole kolesterolit sinänsä, vain lipoproteiinit, tällaiset pyöreät monista proteiineista, monista erilaisista rasvoista, aineosista koostuvat partikkelit veressä, joka muun muassa kuljettavat kolesterolia. Ja LDL-kolesteroli näistä on luokitellaan pahaksi juuri sen takia, että se on se partikkeli, lipoproteiini, mikä kertyy muun muassa verisuonien seiniin tietyissä olosuhteissa, josta vähän tarkemmin kohta. Mistä LDL tulee? Kaikki kolesteroli, mikä kertyy meidän elimistössä, tulee maksasta. Meidän oma maksamme on se, mikä muuttaa suurimman osan ylimääräisistä hiilihydraatista ja myös proteiineista triglyceriideiksi, eli rasvoiksi. Ja nämä rasvat, koska rasva ei liukene veteen ja veri on suurimmalta osalta vettä, sitten rasva ei pysty kulkemaan suoran veressä, vaan se pitää sitoa konkreettisiin proteiineihin, jotta se pystyisi kulkemaan kutoksiin asti. Eli silloin kun maksa tuottaa triglyceriidejä ylimääräisestä energiasta, se lataa näin sanottusti ne lipoproteiineihin, minkä nimi on LDL, eli low intensity lipoprotein, ja ne lähtee ja samalla siihen ladataan kolesterolia ja muita aineosia, ja ne kaikki lähtee maksasta verenkiertoon. Sieltä ne liikkuu sitten kohtakutoksi, mikä lähinnä ovat lihakset ja rasvakutos. Kohtakutoksessa LDL-partikkeli näin sanotusti lataa oman sisältönsä kohtakutoksen soluihin. Ja silloin kun se on tyhjentynyt, näin sanotusti tyhjentynyt, kun kolesterolit, rasvat ovat ladattu soluihin, sitten se tyhjä LDL-partikkeli liikkuu takaisin maksaan, missä se otetaan maksasoluihin ja hajotetaan. Tässä prosessissa on monia ongelmia kohtia, mitkä aiheuttavat näin sanotusti dyslipideemia, kolesterolitasojen nousua. Tärkein ja keskeisin tässä on insuliiniresistenssi, mutta myös matalaasteinen tulehdustila elimistössä, jos me jätetään pois nyt geneettiset sairaudet. Insuliiniresistenssissä rasvakutos ei pysty tavallaan oikealla tavalla esittelemään näitä reseptoreita, jotka ottavat verenkierrosta kiinni tämän kyseisen LDL-partikkelin sitä varten, että se lataisi oman sisältöönsä siihen. Sillä on kaksi ongelmaa. Yksi on se, että näitä reseptoreita näytetään esitellään liika ja väärissä kutoksissa, muun muassa haima, verisuonet, sydän, maksa. Ja se tarkoittaa sitä, että kyseiset sisäelimet ja verisuonet, mikä normaalisti pystyvät rajoittamaan kolesterolin ja rasvan vastaanottamista, rupeavat ottamaan sitä vastaan liikaa. Toinen ongelma on se, että maksa insuliiniresistenssi tilanteessa ei pysty poistamaan riittävän tehokkaasti ylimääräistä kolesterolia verenkierrosta, eli puhun nimenomaan LDL-partikkeleista.
LDL-partikkelit jää pyörimään verenkiertoon ja näihin liittyy hapen molekyylit. Eli näistä tulee näin sanotusti oksidoidut lipoproteiinit, mitkä liikkuvat hyvin herkästi verisuonien seiniin, missä valkosolut syövät ne, ja näistä rupeaa muodostamaan aterosklerottinen plakki. Tässä on vielä monia muita prosesseja, mitkä saattaa mennä pieleen, jotka johtavat siihen, että LDL-taso verenkierrossa nousee. Mutta insuliiniresistenssi ja matalastainen tulehdustila ovat näistä keskeisimpiä, mutta monet muutkin prosessit, esimerkiksi hormonaaliset sairaudet, kuten kilpirauhasen vajaa toimintaa. Eli tästä johtuen, mitkä ovat ne keinot, millä pystytään LDL-kolesterolia verenkierrossa laskemaan? No kaikista tärkein ja ilmeisin on hoita insuliiniresistenssi. Miten me se tehdään? Insuliiniresistenssin hoitamiseksi on monia keinoja, mutta suurimmalla osalla ihmisistä tärkeimmät ovat painonpudotus, energian vaje ruokavaliossa, liikunnan lisääminen, tupakkoinnin lopettaminen. Ne ovat ne keskeiset keinot, tietyt lääkkeet, jotka insuliiniresistenssi aiheuttavat, muun muassa esimerkiksi statiinit ja niin edelleen. Toinen asia, matalastaisen tulehdustilan hoitaminen. Matalastaisen tulehdustilan aika samankaltainen prosessi kuin insuliiniresistenssi, ja näissä on monia samoja asioita, mutta kyseessä ei ole kuitenkaan ihan kaksi samaa prosessia. Matalastaisessa tulehdustilassa pystytään hoitamaan käytännössä samoilla keinoilla, kuten insuliiniresistenssiä. Kolmanneksi, onneksi rasvafobia on mennyt ohi, tämä rasvafobia-trendi, ja on ruvettu taas toteamaan, että rasvat ovat kuitenkin tärkeitä ravintoaineita. Eli hyvien rasvojen lisääminen ruokavalioon, varsinkin jos ne tehdään turhien tai ylimääräisten hiilihydraattien kustannuksella, mutta myöskin transrasvojen ja kovien rasvojen kustannuksella. Ei voi sanoa, että kovat rasvat olisi huonoja, mutta näistä ei ole toisaalta terveyshyötyjä, joten jos ne vaihtetaan pehmeisiin rasvoihin, varsinkin omega-rasvoihin, varsinkin monityydyttömiin rasvoihin, sitten se parantaa oleellisesti LDL ja muutenkin rasva-arvojen tasoa. Liikunta siitä huolimatta, että me emme pystyisikään painoa pudottamaan, vaikka se ei olekaan korkea sykeistä, vaikka se on kuin pelkkä 15 minuuttia kävely päivittäin. Liikunnalla on oleellisesti elimistön ainevaihduntaa parantava vaikutus. Seuraavaksi asia, mitä jo mainitsin, transrasvat, turhia rasvoja, haitallisia rasvoja, jotka sotkevat monella tavalla meidän normaalia ainevaihduntaa. Transrasvat nollaan. Pieni määrä todennäköisesti ei haittaa, mutta mitä vähemmän turhia rasvoja, sitä parempi. Mieluummin pehmeitä rasvoja sen sijaan. Riittävästi hyvää kuitua. Kuitulla on hyvin monia positiivisia vaikutuksia. Kuitu sekä parantaa suoliston bakteerikanan hyvinvointia, että myöskin sitoa kolesterolia suolistossa ja estää sen takaisin imeytymistä verenkiertoon. Samalla tavalla se hidastaa hiilihydraattien imeytymistä ja sillä muun muassa parantaa diabeetikoiden hoitotasapainoa, mutta sen aihe erikseen. Näiden universaalisten keinojen lisäksi on monia muita ravintoaineita, ravintolisiä, joilla on LDL-tasoa tehokkaasti laskeva vaikutus. Vihreä tee parantaa LDL-tasoa monissa metatutkimuksissa oleellisesti. Valkosipuli. Valkosipuli joko syötynä tai ravintolisänä parantaa melkein kaikki metabolisen oireyhtymän merkkiaineita tai fysiologisia mittareita. Kun puhutaan kakkostyypin diabeetikoista, suurimmalla osalla diabeetikoista on magneesiumin puute, eli magneesiumi saattaa olla hyvin tehokas kolesterolitasojen parantamisessa. Mutta pitää ottaa huomioon toki, että jos magneesiumin puutetta ei ole olemassa alla, sitten sitä kovin paljon hyötyä ei olekaan. American ginseng.
berberiini, taas hyvin universaalinen, laaja, tehoinen ravintolisä, millä on muun muassa LDL-kolesterolia laskeva vaikutus. Kaneeli. Hyvin monia rasvaisia siemeniä ja muita kasvislähteitä, eli esimerkiksi oliivit. Tärkeimmät ovat aurinkokukansiemen, pellevän siemen, hampun siemen ja myös öljyt, mikä näistä on valmistettu. Tutkimuksissa kaikista tehokkain on LDL-laskemisessa ja muiden rasvarvojen parantamisesta sulfuriöljy. Kaura. Kaura on isolta osalta sen takia hyödyllinen, se sisältää beta-glukaania, hiilihydraatti kautta kuitua, millä on samanlainen vaikutus, mitä mainitsin kuitujen kohdalla ennenkin, eli se sitoo tai estää kolesterolin ja hiilihydraattien imeytymistä. Se sitoo nestettä ja näitä konkreettisia aineita suolistossa. Alfa-lipoiinihappo, kaikista tehokkain toki hermovaurioiden hoitamisessa, mutta myöskin parantaa kolesteroliarvoja. Punariisi, suomalaisille hyvin tuttu, monille jopa trendisana, mutta LDL-laskussa suhteellisen tehokas, mutta ei mitenkään tehokkaampi kuin muut mainitsemani keinot. Kasvistanoilit ja sterolit, toiseksi hyvin käytetty trendi, ravintolisää, mitä lisätään muun muassa margariineihin ja muihin funktionaalisiin ruokiin. Käytännössä toimii sen takia, että sitoo suolistossa kolesterolia ja estää sen imeytymistä. Eli tässä pieni luettelo ja keinot siitä, miten voitan LDL, eli näin sanotusti huonoa kolesterolia, eli kolesteroli, mikä kulkee maksasta kutoksiin, laskea. Kaikista tehokkaimmat ja keskeinen sanoma toki on se, että insuliiniresistenssi ja matala-asteinen tulehdustila pitää saada hoidettu. Lääkitys sitä ei tee, eikä mikään myöskään ravintoaine tai ravintolisä, ainoastaan elintapahoitokeinot.